Kigalista tuli pääkaupunki vuonna 1962 Ruandan itsenäistyessä Belgian hallinnon alta. Kumpuilevien kukkuloiden ympäröimä Kigali on yli 1,7 miljoonan asukkaan kaupunki. Kaupunki tunnetaan yhtenä Afrikan siisteimmistä ja turvallisimmista. Se on innovaatioiden ja yrittäjyyden keskus, ja sitä kutsutaan usein Afrikan piilaaksoksi kasvavan teknologiasektorinsa ansiosta. Sitten me saatiin, että ei ole aikaa täällä kiertää. Joo. Pojattiin sieltä se määrä on, koska se teksti.
Yes, here is okay. Something like 30 minutes, 20 minutes. Kigali joutui traagisesti keskiöön Ruandan kansanmurhan aikana. Niamatak-genocide todistaa Ruandassa vuonna 1994 tutseihin kohdistuneesta kansanmurhasta. Paikka merkittiin vuonna 2023 Unescon maailmanperintöluetteloon, mikä korostaa sen suojelemisen tarvetta koko ihmiskunnan hyödyksi. Kyseessä on merkittävä ja koskettava muistopaikka. Se toimii oppimisen sekä sovinnon keskuksena. Niamatan kirkossa jopa 10 000 ihmistä menetti henkensä. Kirkon viereen on haudattu italialainen Antonia Locatelli. Hän oli lähetyssaarnaaja ja opettaja, joka vuonna 1992 varoitti maailmaa tutsien järjestelmällisestä vainosta ja tulevasta kansanmurhasta. Hänet murhattiin presidentin Kaartin sotilaiden toimesta. Kirkon alueelle on haudattu noin 50 000 uhria.
Tässä ravintolassa kävimme syömässä. Siitä ei jäänyt lainkaan hyvä kuva, ruoka tuli hitaasti ja lopussa meinasivat väkisin laskuttaa minulta ja Merjalta ylimääräistä. GPS. No nyt siinä oli sitten 2 viikon aikana, vaikka oli tippunut se vesi, niin yli 20 senttiä pystynyt tekemään. Mulla on semmonen laatotettu pohja ja sitten siinä reunat on 20 senttiä laatotettu ylöspäin. Niin jääpankki oli vielä. Tuo on aika ikävä homma. Joo, mutta se oli osittain kyllä sulla, kun mä kävin siellä katsomassa tilasta, mutta sitten mä tulin sen tulokseen, että kesä hoitaa tän ja Pyytäkää siellä edessä oikealle. Right lane. We're in the wrong lane. We're on the wrong lane. We should be in that lane. Yes. Thank you. All right, but now we have to go to. Yes. This is where now I lost direction. Nyanza oli Ruandan kuningaskunnan sydän. Se oli hallitsijoiden asuinpaikka monarkian lakkauttamiseen asti eli vuoteen 1961. If we stick to it, like allow you to talk, to tell him what you want to tell him. After do it, you cross over there and go backwards without showing your back to the king. Because to show your back to the king, it was counted as disrespectful. And we have this pillar here in the middle. It is called pillar of forgiveness. This is a beer house and same criteria as Museon alueelle on rekonstruoitu perinteinen kuninkaallinen asuinrakennus. Se on suuren mehiläispesän muotoinen olkikattoinen maja. Alueella on myös pitkäkarvaisia ja isosarvisia lehmiä, jotka polveutuvat kuninkaallisesta karjasta ja niitä hoidetaan perinteellisin menetelmin.
So these cows are not aggressive. You can touch and pet and have a picture with it. But if you stand next to the cow, remember you're standing next to the animal. Tumberega vidi nu karari somba ji juanu ga juagana ji jani ra jinga nu ga sindi. Da ga mir go Shabuki do go mir ki ava ga ma ga da Dima da hama ga da me go ba ti da go hama ga tu muni chinduri puji da ve mera mi go muru Minna. Thank you. Tumberega vidi nu karari somba ji juanu ga juagana ji jani ra jinga nu ga sindi. Da ga mir go Shabuki do go mir ki ava ga ma ga da Dima da hama ga da me go ba ti da go hama ga tu muni chinduri puji da ve mera mi go muru Minna. Sinne pelkään. No, voitaisiin sitä Turkkiin semmoinen lehmä syödä. Ruandan monarkian historiaa esitellään kuninkaan viimeisessä asunnossa. Siellä ei saanut kuvata. Thank you for visiting. Varmaan tarkoittaa tuonne vasemmalle. Siinä vasuriin pitää varmaan lähteä. Se on nuoli. Okei, niin on joo.